Varasto suomalaisessa omakotitalossa. Montako kertaa näitä tavaroita käytetään vuoden aikana? Jos olet omistaja, järjestä tavarasi ja rupea vuokralle antajaksi. Sisurent.com. Vuokraappa itse. No niin, tänään sitten selvitetään, että mikä tuo vuokrauspalvelu Sisurent oikein on. Sieltähän meillä löytyy heti Sisurent. Ja vuokrattavaakin on. Heti näkyy noita mahdollisia vuokrattavia. Täältä voitaisiin suoraan sitten mennä tuonne vuokraussivulle. Mutta mennäänpä ensin tuonne kotisivulle. Tästä vielä, että täällä näkyy tämmöinen Sisurent Oy, niin tää on joku ihan muu firma. Tämä on sattunut olleen sama nimi. Tämä firma on lopettanut jo toimintansa. Ja täältä voi laittaa, että salli sijainti. Jolloin me saadaan paremmin nähdä, että kuinka kaukana nämä on meistä nähen nämä vuokrattavat esineet. Eli nyt sinne tuli näkyviin 0 kilometrin päässä, että on tässä ihan vieressä. Nämäkin pitäisi olla kyllä vieressä, se ihan tarkka tuo. No sitten Bosch, Poravasaara olisi tulla melkein 600 kilometrin päässä. Samoin tommonen Rinkka. Tekstiilipesuri olisi 5 kilometrin päässä suurin piirtein. Tälle pystyy myös järjestämään tuo mukaan, että kuinka kaukana on mikäkin esine. No niin, tässä voisi tosiaan hakea nyt jotain vuokrauskohdetta. Tässä olisi hyvä, kun tässä olisi alussakin semmoinen nappula, mistä saisi tietoa ylipäätään tästä palvelusta. Pitää nyt sitten kelata tänne sivun alalaitaan. Täällä on tämmöinen, miten tämä toimii. Tai olisi hyvä nostaa tonne vähän ylemmäksi. No niin, eli nyt katsotaan ensin vuokraantajan näkökulmasta tätä. Niin mennään tänne sivun alalaitaan. Eli omistajat. Sisurent tarjoaa sinulle mahdollisuuden muuntaa tavarakasasi pysyväksi tulolähteeksi. Olemme täällä tarjoamassa suojatun, yksityisen ja innovatiivisen alustan vuokraesineiden tarjoamiseen, tilauksen hoitoon ja maksamiseen. Sinä voit keskittyä tarjoamaan vuokrattavaksi haluamiesi esineitä. Että tässä ei oikeastaan ole mitään rajaa, että ihan mikä tahansa, joka tuntuu, että on varastossa, vaikka vie paljon tilaa, mutta tarvitaan aika harvoin. Ja kuitenkin se tilakin maksaa, se tavaran viemä tila, jos se on lämpimässä varastossa tai kylmässäkin. Että kannattaisiko hyödyntää, jos haluaisi vuokrata sitä, niin kannattaisiko hyödyntää tätä mahdollisuutta. No sitten lähdettäisiin liikkeelle, että tee postaus vuokrattavasta esineestä, eli se on semmoinen vuokrausilmoitus. Postaa vuokraus, tarjous erikseen joka esineestä. Ole yksityiskohtainen niin, että vuokraajat tietävät tarkalleen, mitä vastinetta saavat rahoilleen. Sitten 2. Kommunikoi selkeästi. Vastaa asiakkaiden tiedusteluihin sekä tarjouspyyntöihin järkevässä ajassa. Jos kyseessä on arvokkaampi vuokrattava, voitte hyödyntää vuokrauksessa Sisurentin vuokrasopimuspohjaa. Jos sinulla on tiedossa ajanjakso, ette tarjoa vuokrauspalveluja,
käytä kätevää lomamoodinappia, joka löytyy valikon minun tilini alta. Joo, on tuo lomamoodi nyt on tuossa vähän, se on tässä tapauksessa, tässä sisurentin tapauksessa, niin se on, silloin kun laitat tuon päälle, niin silloin ne tosiaan toimii se vuokralle antajana. Että ei tarvitse sitten turhaa vastailla kysymyksiä, jos olet jossakin matkalla vaikka, niin et halua silloin vuokrata niitä esineitä. 3. Rakenna maineesi. Ole tarkkana, että kohtelet kaikkia vuokraajasi samalla tavalla ja yritä tarjota paras mahdollinen vuokrauskokemus huolimatta vuokrauksen hinnasta. Tyytyväiset asiakkaat suosittelevat sinua ystäville. No, näinhän se tietenkin menee. Tuosta voitaisiin sitten aloittaa vuokrauspalvelu. Luodaan nyt se tili. Keksitään tänne joku käyttäjänimi. Ja sitten laitetaan joku, mä en tiedä voinko käyttää tuota, kun se mulla on jo tuossa. Joo, se valitti, että se on jo olemassa, mutta laitetaan sitten salasana keksitään. Tähän sitten oikea puhelinnumero. Tää laittaa oikea, koska sitä kautta myös sitten vahvistetaan se tili. Sitten valitaan portaita. Ja olisi voitu myös yhdistää Facebookilla, Googlella tai Twitterillä, mutta luotiin nyt alusta asti tämä tili. No niin, nyt voitaisiin sitten heti lähteä luomaan tätä uutta ilmoitusta vuokrattavasta esineestä, mutta sitä ennen niin annetaan asiakkaalle vähän parempi kuva, niin laitetaan valokuva tonne omaa pärstä näkyviin, niin se on vähän semmoinen tuttavallisempi sen jälkeen sitten. Eli se onnistuu tätä profiili ja asetukset. Itse asiassa tänne, tai julkisessa profiilissakin olisi voinut asettaa, mutta tänne meidän pitää laittaa myös meidän koko nimi näkyviin. Ja sitten osoitehan ehdottomasti kannattaa myös laittaa. Tehän täällä tämmöistä lukee. Korjastu sähköpostikin näköjään. Ja sitten tosiaan vielä se naama täältä näkyviin. Laitaisiin vaikka tommonen. Noin. Ja sitten tallennetaan muutokset. Noin. Sitten laitetaan vielä tätä asetuksista, niin eli tuo sähköposti pitää vahvistaa. Mutta laitetaan nyt tätä asetukset, maksut, niin tänne meidän pitää laittaa pankkitili nimi. Tähän laittaisiin omaa nimi. Tähän tulisi pankkitilin numero sitten.
niin edelleen. No niin, nyt sitten tehdään se vuokrausilmoitus. Täältä ilmoitukset luo uusi ilmoitus. Ja sitten syödetään vuokrattava otsikko. Laitetaan päiväkohtainen. Laitetaan tänne vaikka 15 €. Sitten kategoria laitetaan harrastusvälineet, viihdeelektroniikka. Kirjoitetaan sinne tuo listaus, tehdään. Ei voi kerätä suoraan noita pelejä tuohon samaan hintaan, vaan ne kuitenkin naarmuttuu ja kärsii tuossa vuokrauksen aikana, niin laitetaan tuolle vuokraajan haluama määrä pelejä, niin erikseen valitaan tuota extroista, sitten mä näytän, että miten sinne extroihin syödetään. Extra tarkoittaa niin lisää palvelua tuohon vuokraukseen. No tänne sitten laitetaankin takia. Eli tähän niin syödetään yhteystiedot. Sitten muutenkin, jos on jotakin muuta tärkeää, niin tämmöinen lyhyt ytimekäs viesti tähän. No me ei ruveta postin perusteella, mutta voidaan kuitenkin tuosta niin Oulusta 25 kilsan säteellä toimittaa. Sitten laitetaan joku kansikuva. Otetaan vaikka tuomusta. Tuo on hyvä. Sitten laitetaan näitä muita kuvia tähän. Noin, open. Sitten voisi laittaa, jos olisi joku videolinkki vielä tähän. Voisi laittaa vaikka jonkun linkin, jossa pelataan jotain pleikkaripeliä. No sitten näitä ekstroja, niin laitetaan tänne tuo. Että jos joku haluaa, että mä tuon sen sille ihan niin kotipihalle, niin laitetaan siihen niin erillinen korvaus siitä tuomisesta. Ja tähän sitten voi laittaa vaikka 0,5 €. No sitten oli niitä pelejä, niin laitetaan tänne. Kolme peliä. Sitten tänne 7,5 €. Tänne voi laittaa vaikka yhden päivän. Tämä ei nyt tässä oikein ole merkitsevä asia. Eli saman tiehen nämä astuu voimaan nämä ekstrat siinä tilauksen yhteydessä. Tänne laitettiin tämä monta sen takia, että sieltä voi niin nyt valita, että montako kilometriä on se etäisyys, niin sen mukaan määräytyy sitten tämä kilometrikorvaus. No sitten olisi 5 peliä. Laitetaan sinne 10 €. No sitten laitetaan vielä, että jos haluaa kaikki pelit, niin siihen vielä omaa ekstraa. Ja sitten löytyy muutama ekstra peli, mikä ei ole tuossa kuvauksessa mukana. Niin laitetaan tommonen porkkana, että nekin saa mukaan siihen. Siinäpä se nyt olisi valmis. Sitten julkaistaan. Ja nyt sitten se on julkaistu, nyt vaan odotellaan vaan tilauksia. No niin, nyt oli tullut sitten vuokraus. Pleikkari on vuokrattu ja 8 peliä näköjään.
Ja tästä päästään suoraan kommunikoimaan sinne. Ja täällä näkyy myös täällä ilmoituksissa tuo notifikaationa tuo, että on tullut uusi tilaus. Se on tää sama sivu, mikä meillä on auki. Nyt tässä, mikä saatiin myös sähköpostissa ja sen saa myös puhelimen notifikaationa halutessaan. Ja sen saa myös tarvittaessa puhelimen notifikaationa tuon vuokrausilmoituksen. No niin. Nyt sitten otellaan yhteydenottoa. No niin, tänne ilmestyi viesti. No joo. No niin, Ville luotti, että meillä oli saatavilla tuo pleikkari. Siihen sitten laittaa osoite ja niin edelleen. No niin, sitten sen jälkeen kun on Ville käynyt pelaalle ja sitten tuonut takaisin tämän pleikkarin, niin sitten painetaan täältä tämän merkitse toimitetuksi. Eli vuokraustapahtuma kun on ohi, niin painetaan. Voi olla ehkä vähän harhaanjohtava tuo teksti tuossa, mutta noin. Odottaa vuokraria hyväksyntää. Ville kävi pelaalle ja oli tyytyväinen. Eipä tässä no niin, se piti siististi meidän pleikkaa. Jätetään arvia. No niin, tämä irtaimen esineen vuokrausopimus on siis tämmöinen, että tämä on niin sopimuspohja, jonka saa käyttöön Sisurentin kautta halutessaan. Ja tänne vuokranantaja, tänne tulisi niin omistajan tiedot. Ja tuohon sitten Y-tunnus, jos onkin yritysvuokraajana. Sitten vuokraajan tiedot ja sitten vuokrauskohteen tiedot. Ja sitten tämmöinen perustiedot. Vuokra-aika määrätään siinä sitten. Tähän laitetaan sitten kelloaika ja tuonne päivämäärä. No sitten vuokrahinta. Jos käyttäisiin postitoimitusta. Kilometrikorvaus, jos toimitetaan paikalle. Sitten yhteensä tuo vuokran kokonaiskustannus. Ja vuokramaksutili, mehän syötettiin se tuossa, niin Sisurent palvelu syötetään ja sinne sitten tilitetään palvelumaksujen perimisen jälkeen vuokra sekä kaikki erilliskorvaukset. Ja vuokrahinta on se, mikä on sovittu, sitä ei voida muuttamaan kesken vuokrausta tämän sopimuspohjan mukaan. No muut ehdot sitten. Vuokralaisen tulee huolehtia vuokrattavasta kohteesta huolellisesti. Vuokralainen on vastuussa aiheutuneista tavanomaisen kulumisen ylittävien jälkien poistamisesta. Toiselle vuokrattu irtaimisto ei ole vuokranantajan irtaimistovakuutuksen piirissä, vaan sitä koskee vuokraajan mahdollinen vakuutus. Kotivakuutukseen sisältyy irtaimisto yleensä muutamaan 1,000 euroon asti. Arvokkaamman esineen voi myös vakuuttaa erikseen. Esinevakuutusten kohdalla ei ole merkitystä sillä, kuka vakuutuksen on ottanut. Ratkaiseva on se, onko kyseisellä esineellä olemassa vakuutus, joka korvaa vahingon. Vakuutusturva voi myös täydentää erillisellä oikeusturvavakuutuksella, sillä kotivakuutuksen sisältyvä yksityishenkilön oikeusturva ei kata ansiotoimintaan liittyviä riitatilanteita. Tällaisen lisävakuutuksen vuosihinta on muutaman 10 euron luokkaa. No, eli käytännössä tämmöisen erillisvakuutuksen
voi ottaa, jos on joku arvokkaampi tavara, mitä vuokraa. Niin Sisurent suosittelee kyllä, että siihen sitten erillinen vakuutus. Sitten on päiväsi ja allekirjoitus. No niin. Nyt sattuu laskesunnuntai ja ystävänpäivä samalle päivälle. Eli hyvää laskiaista ja ystävänpäivää. Ja ensi jaksossa sitten tutustutaan Sisurenttiin vuokraajan näkökulmasta. Sisurent.com. Vuokrappa ite.